No hei, tänään pääsitte katsomaan mun maideita ja mennään heti asiaan. Koulumatkat mulla toittuu aina kävelle ja tänään käytiin Salesta hakemassa vähän bensaa, niin kuin videosta näkyy. Jonka jälkeen mentiin sitten tunnille ja tunnin jälkeen jäätiin vähän kampukselle kuvaamaan matskua ja näkee muita ystäviä samalla. Ja sen jälkeen lähdettiin sitten kotonille syömään, jonka jälkeen mä tulin sitten kotiin vielä hengaamaan Lumin kanssa ennen työpäivää. Töihinkin mä kulin aina kävellä, mutta nyt oli niin sää kohdallaan, että ei voinut valittaa. Ja oli kyllä ihan pakko jäädä fiilistelemään tähän tulevaa vappua. Siinä meitsin työpaikka. Mun onneksi tehtaalla ei mitään saa kuvata, niin saatte tämän videopätkän meidän aulasta. Töistä päästyä, pihalla oli pimeetä, työpäivä meni tosi nopeeta, mutta se ei mua haitannut, koska kotiin pääsi taas pelaamaan. Kiitos multa ja Lumilta, että jaksoit katsoa tämän maideen. Moikka!